Tervehdys pitkästä aikaa, Veera kertoo blogin katselijat. Ja on kulunut jo niin pitkä aika, että mä oon jo lähdössä takaisin Keski-Suomeen, eli rankka työrupeama tässä takana. Ja paljon on tapahtunut kaikenlaista ja kerännyt oikein tämmöisen pitkän listan kaikkia kokemuksia, mitä mä haluaisin jakaa teidän kanssa. Ja aloitetaan nyt vaikka siitä, että mun paras ystäväni sai lapsen tuossa pari viikkoa sitten ja sitä synnytystä edeltävänä iltana niin mä huomasin, että mun keittiössä seisoi sellainen vanhempi mies. Ja mä ihmettelin, kuka se on, koska mä en heti tunnistanut häntä, että kenen henki tämä oli. Ja sitten siinä aikani tutkiskelin häntä, että on kalju ja silmälasit ja hyvin semmonen yksinäinen ilme ja vähän semmonen ei hämmentynyt, mutta vaivaantunut semmonen ilme. Ja sittenhän mä tajusin, että se oli tää mun ystävättären isä, edesmennyt isä. Ja mä sanoin sitten hänelle, että lapsi on nyt sitten ilmeisesti ihan kohta tulossa, että kyllä mä sitten ilmoitan sille mun ystävättärelle, että sä oot käynyt täällä ja että oot hengessä mukana. Hän kuoli oman kätensä kautta, niin kyllä varmasti sitä hänen isänsä on harmittanut se, että nytkin kun on tällainen tilanne, että on tulossa ensimmäinen lapsenlapsi, niin hän ei ole täällä sitten fyysisesti sitä näkemässä, mutta hän on tietenkin, niin kuin sanoinkin, että hengessä mukana. Hän sitten pikkuhiljaa tästä katosi ja kerroin sitten sille mun ystävättärelle terveiset häneltä, että hänen isänsä on täällä käynyt ja ilmoittanut olevansa mukana, että varmasti on kovin ylpeä siitä mun ystävättärestä. Joo, no mitäs sitten? Sitten mä olin Helsingissä yhdessä kahvilassa ystävän kanssa ja sitten mä satoin katsoa siihen mun ystävän taakse joku noin 4 metriä hänen taaksensa kattoon ja siinä oli semmoinen musta ihmeellinen massa siellä katossa. Se oli vähän semmoinen musta pilvi, semmoinen noin 1,5 metriä halkasijaltaan semmoinen musta pilvi siellä katossa. Ja sitten mä ajattelin, että okei, että toi ei ole hyvä juttu, että mikäköhän toi mahtaa olla, että joku todella, ehkä yhdistän tietenkin tommoset tummat värit negatiivisiin ilmiöihin, niin sitten yritin olla silleen, että mä en keskity siihen, että mä en katso sinne päin. Ja sitten kuitenkin kun me siinä juteltiin, niin sitten hetken päästä mulla taas katse kääntyi siihen mustaan systeemiin. Ja sitten mä näin yhtäkkiä sellaiset mustat silmät, missä oli semmoiset vilkkuluomet, semmoiset kun liskoillaan, niin sitten ne vilkkuluomet meni silleen, että sit mä aloin näkeä sitä olentoa silleen tarkemmin, että sillä oli tosiaan sellaiset tosi isot mustat silmät. Ja sit sillä oli semmonen hirveä iso suukin, semmonen Sitten mä ajattelin, että älä please rupea hymyilemään. Mä olin ihan varma, että se suu on täynnä semmosia pieniä sahalaitaisia hampaita, satoja. Mutta ei se mitään hymyily, sillä oli vaan hirveä iso suu. Mut siis se katteli mua sieltä katosta ja sillä oli semmoset kädet, jotka oli silleen että niissä oli semmoset suomut tai suomuja ja sitten semmoset Joo, pahoittelut. Akku loppui ja piti vaihtaa kameraa, niin ettei jää juttu ihan kesken, niin pistin kameraa laturiin. Niin, siis tää Olio, niin sen kädet oli sellaiset toivottavasti tästä muuten kamerasta kuuluu ihan hyvin, sen kädet oli semmoset jotenkin, niissä oli sellaiset ihopoimut tai sellaiset, vähän jollakin liskoillakin on sellaiset, tai mitä nyt, mulla tulee vaan mieleen jotkut eri animeiden kala-ihmiset, kun niillä on semmoset ihopoimut, mustallakuunihirviö ja sellaiset. No joo, niin sit se olento oli kiinni siellä katossa niillä käsillään ja sit niissä jaloissakin. Ja sit sillä oli semmonen ihan pieni häntäkin, semmonen pieni paksu häntä, semmonen outo, vähän nuijapään häntä tai sellainen. Niin sit se katsoi mua sieltä ja sit mä olin että oi ei, silleen että älä, en katso sitä. Mä yritin olla katsomatta sitä, mutta sitten se tulikin alas sieltä sitä semmoista seinää pitkin, siinä oli semmonen iso lamppu siinä seinässä.
Ja sitten se otti siitä lampusta kiinni ja sitten se lamppu alkoi räpsimään. Ja se otti niinku jotenkin sitä sähköä tai energiaa siitä lampusta. Ja sitten mä olin taas silleen, että oi ei, älä kato sitä. Ja sitten siinä vaiheessa mun kaveri huomasi silleen, että mulla alkoi olla vähän niinku pelokas fiilis. Ja sitten mä pyysin sitä muutenkin istua sit mun vierään, mutta sitten ei mennyt hirveän kauan, kun sit se olento oli jo ihan tässä mun kasvojen vieressä ja hengitti tässä mun korvan vieressä. Ja sitten se, kun sillä oli ne semmoset oudot kädet, missä oli semmoset kuitenkin semmoset niinku terävät kynnet, niin sitten se tökkäsi mua jotenkin sillä kynnellä niinku tänne kylkiluiden alle. Sitten mä olin vaan silleen, että oi! Ja sitten silleen, että nyt kyllä lähdetään pois, että mä en tiedä mikä toi on, että nyt lähdetään pois. Ja niin me sitten lähdettiinkin siitä pois. Että sellaista. Sitten yksiltä, kun olin tässä kotona ja istuin itse asiassa tuossa tuolissa. Tuossa. Ja vessan ovi on tuolla takana ja pidän yleensä vessassa valoja senkin takia, että mä en halua, että mitkään varjoihmiset käppäilee täällä varjoissa tai mitkään muutkaan aaveet tai kummitukset tai henget tai muut. No, joo. Sitten mulla oli toi vessan valo oli kiinni ja sitten mulla oli koko ajan semmonen olo, että joku tuijottaa mua tosta vessasta. Ja no sit mä rohkaisin itseni ja menin tuohon vessaan ja nappasin valot päälle. Ja sit tossa vessassa seisoi sellainen noin 8-10-vuotias poika. Ja mä säikähdin ihan sikana. Mä niinku kiljuin ja olin vaan silleen, että katsoin sitä poikaa ja sitten poika katsoi mua silleen ja puhui telepaattisesti, että anteeksi, että en minä niinku tarkoittanut säikyttää. Että minä olen vain tällainen pieni poika, että tuli jotain se niinku tuli kertomaan mulle, mutta sitten mä säikähdin sitä niin paljon, että mä käskin sen pois. Ja sillä oli semmonen niinku polkkatukka tummanruskea ja sitten semmonen flanellipaita ja farkut jalassa. Ja mä oon sen joskus kyllä aikaisemminkin nähnyt tuossa vessanovella, että mä en tiedä sit liittyykö se tähän asuntoon tai tähän alueeseen jotenkin. Mutta siitä on joku 3 vuotta sitten, mä tarkistin noin mun kirjat, niin 3 vuotta sitten kanssa nähnyt sen tässä samassa asunnossa. Ja nyt kun on ehkä muuttamassa pois, niin ehkä se jotenkin kävi sitten sanomassa niin kuin hyvästi tai muuta, mutta ei se tarkoittanut oikeasti niin kuin säikäyttää, mutta totta kai mä säikähdin niin kuin yhtäkkiä pimeästä ja sitten asunnossa seisoo vieras lapsi, niin totta kai se niin kuin säikäytti, että damn, he got me good. Tosiaan taas Keski-Suomen lähdössä ja tällä kertaa mä ajattelin jopa oikein yöpyä siellä meidän sukutalossa, että katsotaan mitä mä sieltä sitten raportoin teille. Ja toivottavasti ei tapahdu mitään liian pelottavaa, mutta tuskinpa nuo sukulaisten kummitukset minulle jaksaa hirveästi mitään showta laittaa pystyyn, että mä annan niiden olla rauhassa ja ne antaa luultavasti mun olla rauhassa, että katsotaan, ellei ole jotain hirveän tärkeää asiaa. Et on myös mun isotädin hautajaiset ja isotäti kuoli tossa viime viikolla. Siitä mä voisin vielä kertoa, niin sitten meni joku pari iltaa, niin sehän niinku ilmestyi tänne asuntoon. Ja sitten mä katsoin, että okei, että nyt hänen nimensä oli Kerttu. Niin sitten mä sanoin, että Kerttu on nyt täällä. Ja sitten nukuin ihan hyvin. Sitten seuraavana aamuna mä heräsin, niin se oli vieläkin täällä. Ja hän käyskenteli tuossa mun sängyn edessä ja mä aloin sitten hänelle silleen telepaattisesti jutella, että no, et mitäs Kerttu. Ja sitten hän oli silleen niinku hirveän iloinen ja semmonen niinku oikein hohti sellaista ihanaa semmoista valoa ja jotenkin hän oli paljon nuoremmankin näköinen ja oloinen ja jotenkin semmoinen niinku lapsekas. Ja sitten hän käski sanoa mun mummolle, eli siis hänen siskolleen, että joo, että täällä on kyllä hyvät kahvit, että Liisa älä niinku murehdi, että täällä me juodaan vielä yhdessäkin hyvät kahvit, että hyvä tarjoilu on täällä ja että ei ole mitään hätää ja että älä hänestä enää murehdi ja huoli, että hän on niin iloinen, että kaikki on niinku hyvin. Ja sitten hän näytti mulle sellaisen niinku numerosarjan ja niinku raamatun kuvan, että 316 oli ne numerot siis, mitkä mä näin, ja minä kyllä en raamatusta mitään niinkään tiedä, vaan sitten mä kerroin mun äidille tästä kokemuksesta ja äiti sitten oli löytänyt raamatusta sen jonkun Johanneksen ilmestymisen kohdan, missä puhutaan jostain uudelleen syntymisestä ja jostain. Niin tämmönen pitäisi hänen hautajaisissaan sitten lukea. Että se oli se hänen viestinsä ja se, että siellä on hyvät kahvit siellä tuolla puolen, että
Että tällaisia nyt tällä kertaa ja mä haluan toivottaa kaikille oikein hyvää kesää ja kiitos kaikista näistä niinku ihanista kommenteista ja että olette jaksanut niinku katsoa näinkin paljon näitä siis mun videoita. En mä olisi uskonut, että ketään oikeasti kiinnostaa mun höpinät, mutta ilmeisesti joitakin sitten kiinnostaa. Mä toivon kaikille valoa ja voimaa ja siis oikeasti aurinkoista kesää ja hyviä lomia ja muistakaa pitää huoli läheisistänne ja ei ne kummitukset ole niin pelottavia. Ja kaikkea sellaista. Okei, no niin, heippa!